No niin, morjes taas. Eli monesti ihmetellään, että miksi meillä on niin paljon erilaisia vaihtoehtoja muotoiluihin ja terotuksiin, niin se johtuu ihan siitä, että on monenlaisia pelaajia kanssa. Kaikki pelaajat ei ole samanlaisia. Jotkut on nopeita, jotkut ketteriä, jotkut isoja, jotkut pieniä ja näin edelleen. Niin se on tosi tärkeää, että jokainen etsii itselleen se oikean asetuksen siihen terän terotukseen ja muotoiluun. Eli terotus sopivan terävä, ei liian terävä. Semmonen, että uskaltaa tehdä kaarroksia tiukasti. Sitten muotoilu semmonen, että se tukee sitä pelaajan pelityyliä, että haluatko mennä kovaa suoraan vai haluatko tehdä tiukkaa käännöksiä, haluatko vähän etupainoiseksi sitä ja näin edelleen. Eli kannattaa tulla meille ja kysellä vähän näitä juttuja ja me haastatellaan ja kysellään kysymyksiä, niin me ruvetaan löytää sitä oikeaa muotoilua ja terotusta just sullekin. Sun peli paranee ihan huikeasti. Sä väsyt vähemmän, sä oot nopeampi, sä pääset käyttämään niitä sun omia vahvuuksia. Kannattaa kokeilla nämä hommat kuntoon. Sitten kun ne on kerran löydetty, niin sit se on siinä. Sulla on aina hyvä terä luistimessa.